Päivää taas kaikille. Olitte Battlefield 4. Tätähän me silloin pelataan. Kun Battlefield 4 on koneessa, ja se on vastunut siihen. Tuli viesti, ei ehkä kuulunut videossa. Mutta let's do this. Mä pelaan tässä vieressä varmaankin. Tehdään jotain MLG-shottia snipulla. Okei, ootteko te valmiita? Mä en ollut ihan vielä, kun mä en ollut pelissä. Mä näen russiin ihan vaan. Mä menen aina tähän näin. No, hyvä. Join server. Serher. Kerher. Herhor. Jos joku on pelannut tätä peliä, että mä uskon, että joku kaverit, jotka katsoo tätä peliä, katsoo tätä videota siis. Hän on pelannut tätä peliä joskus, kuten Veti, joka kanssa tuli ihan just pelaamaan. Heti kun se on päässyt pelaamaan. Herran jumala, on mennyt jo paljon aikaa. Minuutti! Okei, se ei ole kyllä paljon, mutta... Mitäs me nyt tässä vaan? Se höpätään, että me aletaan pelaamaan. Okei, emme voi vielä pelata, jos kaikki tietää. Okei. Juu. Mä ehkä... Joo, miksi mun aseet ei näy? Noniin. Mulla on kyllä parempia snipuja, mutta tätä. Pistoolina mulla toimii tämä, tällainen ase. Mutta ei kun let's sniped. Mä oon aika hyvä snipaa tässä pelissä. En kummonen. En kuitenkaan liian hyvä. Ai samperi. Kuka mua snipaa mistäkin. Ai. Millä se mutta... Jollain konekiväärillä. Se ei ehkä näy niin hyvin, mutta siellä se nyt kurkkii. Onks mä ottaa auto? Joo. Panssariauto. Mä en tykkää käyttää näitä. Mä käytän tätä first personia, jota on niinku cool. Ja mä yritän ajaa... Onks tää oikeesti näin hidas? Ottakaa nyt sekunti pieni. Tää ei oikein kulje hyvin. Noniin. Päästiin ajamaan. Tää on niinku... Miltä näyttää kun Lassi käy ajamassa. Näyttää täältä. Vedetään varmaan alle tää yksi matsi, koska... Ai että täikää ei oo vielä peli aloittaa. Pam, siihen jäädään. Herra jumala, se on iso. Iso möhkäle. Pommia asetetaan siihen. Heitetään sinne naattia. Kiitetään tätä ylhäältä. Hetkona. Get him! Idea. What? Ampus ne jutut. Hyvä poika! No niin, sitten mennään tänne. Siellä on naatti! Oliko se pahis vai hyvin? Missä on naatteja? Mä en tiedä mikä on pahis, missä on pahis ja kuka on pahis siellä. Ai siinä on pahis! Kuolee! Joo, sain pistoolin tähtäimen. Niinku snipu tähtäimen. Ui, se oli ihan hyvä lähellä. Ihan lähellä. Voisitko sä niinku... Come on, respawnaa. Rip. 3 minuuttia mennyt. Ehkä joku 10 minuutin video tehdään tästä. Ja mä näytän vaikka lopussa mun pelaajan nimen, että... Voitais vetää nyt jotain snipupatleja, mutta kun... Ei tästä oikein tuu mitään. Ei tuu mitään tästä snipaamisesta. Löydy ketään, mitä voi snipata. Siitä löytyy. Oi, mikä sniper. No, ihan hyvä kun läheltä ammuttiin. Tuolla oli toi pistooli. Ei ole minulla sitä pistoolia. Tarvitteeko tuossakin laskuvarjoa? Heikot jalat. Jäikö se senaatti siihen? Kapum. Kukaan ei kuollut. Voi perse. Okei, voin myös selittää, että tää on ihan jees peli. Mä otan siitä pari viikkoa, vois sanoa jopa sitten. Ja mulla on sitä aika hyvä puukkokin.
Mulla ei vissiin muistaakseni, kun on mulla se tässäkin se puukko. Voitteko te nyt kuolla? Mä haluan näyttää sen puukon teille katsojille. Se on 4. parhain. Mä en oo varma mitä hyötyä tästä puukosta. Mulla on tällainen, se ehkä näkyy se jotain normaalin muotoinen. Se ehkä näkyy jotain. Hajaa, okei. Mennään. Mä tykkään tästä jotenkin tästä ykkösnipusta. Sitten tämäkin, jos te ette tiedä mikä tämä on, niin on tällainen lelu. Voin paljastaa kaikkien paisten paikat. Siihen on yksi. Siihen voisiko ottaa niinku... Mä pystyn niinku laittaa merkkejä ja tietää missä on pahiksia mun mielestä. Mä en ole paljon sitä käyttänyt. En tiedä pystyykö tällä ampua vai näyttääkö se niinku, että tuolla on pahiksia. Toivoisin, että kyllä. Ai, joku ampui mun konetta. Rip-kone. Kuka muka voi huomata sen koneen? Siellä on pahis. Se on panuus. Ampuuko se tuota ruumista koko ajan? Ai, ne on vaihtunut nämä paikat. Kuole! Mä suosta tappua. Miten mä en mukaan osunut siihen kertaakaan? Eikä sillä väliä oo. Oikeesti 6 minuuttia. Hallelujaa. Pidä näin. Ota. Kukkuluru! Halleluja, siellä on porukkaa. En tiedä mitä järkeä mä tein. Halleluja. Miten muka mut huomattiin? Vai menikö se vaan sinne? Astun nyt siihen pommiin, joka mä laitan. Ole tyhmä eikä mene siihen. Nice shot. No shot. Huti. Voi perse! Yritin no-scopea. Jos saatais videolla, että voidaan koittaa snipu no-scopea. Snow-scopea. Osu! Ei osunut! Oi perskarva. No, 2 minuuttia sun pitää. Pelataan vielä minuutti, koska mun pitää vielä näyttää sun mun pelaajan nimikin, että voin pelata ihan. Ja sitten voitte myös voin pelata teidän kanssa, jos te... Voin perskarva! Ehkä me voitais nyt suurin piirtein lähteä. Left in game. Jees. Noniin, no. Mitäs tästä pelaajan nimi? Tämä on mun... Mistä et näy? Näkyy vaan joku valko. Näkyykö tää, jos mä laitan ton pois? Jotenkin. Zoomet. No mennään ite siihen lähelle. Tuohon. My pelaajan nimi. Lart 337, mä en tiedä miksi mä otin tuohon rekt. Ja sitten, no, mun kavereita. En usko, että on kenellekään tuttuja. Ja sen kaverin kanssa, mikä mä tuun pelaamaan. Mä näytän sen. Tämänkin kanssa mä pelaan usein. Se on mun kaveri. En tunnen sen. Ja sitten tämänkin mä tunnen. Tämänkin tunnen. Ja tämä on se henkilö, joka kanssa mä tuun pelaamaan ihan kohta puoliin. Eli. Pikkuhiljaa. Mulla on vähän ystäviä. Tässä näin. No. Mutta nähdään ensi kerroilla. Se on suurin piirtein morjentes. Nähdään sitten joskus tulevaisuudessa. Myös voitte laittaa kommentoissa, mitä pelejä mä voin pelata. Itse asiassa kun mulla on vähän sen vielä aikaa, mä voisin vielä näyttää nämä mun pelit, mitä mulla on. Ja sitten niitä mä voin pelata. Pitää ruveta heti
Tässä editoimaan tätä videota. Siinä. No. Herran jestas, kun ne ei näy. No, Plants vs Zombies. Ja sitten voitais mennä vähän niinku eteenpäin. Battlefield 4, mutta mitä mä äsken pelattiinkin. Call of Duty Black Ops 2. Ja sitten tosiaan parkour-peli. Uskon, että ei kukaan tiedä. Ja Call of Duty Black Ops 3. Mä en ollut nyt tosi paljon pelannut. Mulle tuli taas viesti. Ja sitten GTA 5. No. Tykätkää ja kommentoikaa. Ja voin sanoa tähän vielä loppuun mun kavereiden kanavia. Voitte niitä tilata. Yksi on Miska. Se on mun kaveri, josta mä oon tehnyt videoita. Ja Veeti Vainionpää. Joo. Se oli morjentes. Heippa!